Heipä hei arvoisa videon katsoja, makutestiin. Joulupukilta saamani kummallinen After Eight. Mähän siis tykkään After Eight tällaisista suklaapaloista hyvinkin paljon, mutta kuten te näette kuvasta, niin ei tämä aivan tavallinen After Eight silti ole. Nimittäin tämä on mojito and mint flavor. Siis tämähän on normaalistihan After Eight on minttua pelkästään. Ja tässä on nyt sitten laitettu mojitoa. Mojitto, hojitto. No niin, miten se ikinä siellä jossain sanotaankaan, mutta tämä on limited edition. Eli joo, ei me ruveta nyt tukea, että mitä tämä oikeastaan sisältää, koska se voi pelottaa meidät pois tuotteen luota, mutta pistetään auki paketti. Aha, noin. Otetaan suoja pois. Se on nykyään tällainen pitkä ennen noissa näissä sisällä olevissa paketeissa oli oma. Mutta tuoksu, se on kyllä hyvin minttunen edelleen, että kyllä se varmaan aika pitkälle maistuukin sit siltä samalta, mutta otetaan tästä tämä yksi vain. Siellähän on sisällä kaksi tämän kokoista laatikkoa. Niin kyllä ne jopa näyttää täällä samalta kuin siinä originaalissa. Siellä on tommonen hieno logo tai miksikin nyt voisi sanoa tommonen emblemi. Joo, Messukin tuli kertomaan mielipidettään. Ja täältä sisältä löytyy hyvin pienennetty malli kylläkin, mutta After Eight suklaapalainen. Kyllä tässä jotain tässä on, mutta maistellaan. Oho. Oho. Hei. Alkuun on suorastaan paha. Mutta paranee. Herra jestas. Nyt ne on löytäneet jotain. Tässä on viinapaukun maku. Kyllä. Anteeksi, tämähän kuuluu laittaa aina takaisin tänne pakettiin. Syömme oikea oppisesti After Eight. Hei, joo. Tämä on todella hyvää. Siis voi herra jestas. On makeaa. On todella makeaa, mutta ei läheskään niin pelottavan makeaa kuin minä pelkäsin, että minä pystyn näitä syömään, mutta kyllähän nämä nyt sitten taas menee kitusiin aika nopeasti. Oho, olen yllättynyt positiivisesti. Tämähän meni tyyliin varmastikin, että sikaa säkissä on hankittu, mutta itse asiassa mä olin kyllä siellä kaupassa sinun, kun tää ostettiin, mutta enhän mä nyt ollut varma siitä, että tuleeks tää mulle, mutta sikaa säkissä, joo, mutta tällä kertaa oli kyllä hyvä. Erittäin hyvän makuinen, todella pirtsakka, jos sitä sellaiseksi voisi sanoa, että mojittoa olen juonut useastikin, mutta ensimmäistä kertaa minä nyt tällaista niin kuin ihan syö. Mutta se mauste on tonne saatu, tai uute, todella hyvin. Ja ihan näyttää siltä itseltään, eli
Ei tässä ole niinku mitään sen kummempaa ulkoisesti. Paitsi että ehkä tämä suklaapalainen on. On sitten kuitenkin niinku hivenen pienempi. Nyt mulla ei ole. Mä sain joulupukilta myös tavallista after eggtiä, mutta se on vielä tuolla äidillä, missä me joulu yleensä aina vietetään. Mulle tuli mukaan vain tämä limited edition, eli mojito and mint flavori. Ja täytyy kyllä sanoa, että jos tää on limited edition, niin juoskaa nyt hakemassa, koska tää toimii. Tämä on hemmetti viekö hyvää. Paranee vaan tuolla suussa, kun on nielaissut jo itse palaisen. Tai antanut sen sulaa tuossa kielen päällä, koska niinhän after egg tekee, kun se on niin ohut. Tämä ei muuten hirveän ohut ole. Sanotaanko, että tämä on vähän paksumpi kuin se normaali, mutta sitten taas niin kuin pinta-alaltaan, niin tämä on sitten vähän ehkä jopa pienempi. Mutta ei voida verrata nyt sitä kyllä, kun ei ole sitä originaalia sitten kanssa. Miten se Nessu huutelee? Otaks säkin? Ei Nessua kiinnostanut enää. Otaks? Hyppää siihen. Te olette muuten ikkunalaudalla. Ja Nessu tuli sapotoimaan tästä makutestin, mikä on hirveän tärkeä. No niin. Kyllä tämä on hyvää. Joo, limearomi ja muita luontaisia aromeja. Joo. Tässä on muuten suolaakin. Joo. Ja muita salaisia ainesosia. Todella hyvää. Että after eggille, mä tiedän tietenkin, että te katsotte siellä tämän videon, niin ottakaa se tuosta limited editionista pois ja tehkää tästä ihan normituote. Se saa maksaa vaikka 40 senttiä enemmän. Kyllä tää menee kaupaksi nyt ja aina. Täältä eipäs olekaan, koska meinasin unohtaa Niilo-sanat. Annan tälle puhtaat 5/5. After Eight. Mojito and Mint Flavor Limited Edition. Joo, lähtee jatkoon. Mutta se on syöty kyllä aika pian. Näitähän on siis vain 20 pieniä. No pieniä, ne menee kyllä. Joo, no mutta joo, täältä tähän.